Morjesta! Mä oon Tuomas Remaksilta ja tänään me ollaan Lammin päässä Äijänahteen tiellä. Meillä on täällä tänään esittelyssä 66 rakennettu omakotitalo, täysin remontoitu. Käydään katsomaan, miltä täällä näyttää. Ja niin kuin varmasti tuutte seuraavalta videolta ja valokuvista näkemään, niin asunto on kokenut täydellisen muodonmuutoksen viimeisen parin vuoden aikana. Ja niin kuin varmasti huomaatte, niin olohuone on valtavan kokoinen ja tässä löytyy sitten tilaa kyllä isommallekin perheelle. Ja niin kuin videolta näitte, niin talo on kokenut täydellisen muodonmuutoksen viimeisten vuosien aikana, niin kuin myöskin tää sauna. Jos video herätti sun mielenkiinnon tätä nimenomaista asuntoa kohtaan, niin mun yhteystiedot löytyy tämän videon lopusta. Ota yhteyttä.